Me suomalaiset kutsumme itseämme usein metsäkansaksi. Siihen on vahvat perusteet, sillä 2/3 maamme pinta-alasta on metsien peitossa. Olemme aina eläneet metsän keskellä, hyödyntäen metsän antimia, puuta, kaarnaa, tuohta, marjoja, sieniä ja riistaa. Vahva suhteemme metsään näkyy tänäkin päivänä jokamiehenoikeudessa, joka antaa meille mahdollisuuden kulkea metsissä ja poimia marjoja ja sieniä täysin vapaasti. Kyky hyödyntää tätä rikasta perinnettä on aikanaan mahdollistanut elämämme täällä Pohjolassa. Tulevaisuuden kuvaankin metsällä on merkittävä vaikutus, sillä metsä sitoo kasvaessaan ilmakehän hiilidioksidia hiilivarastoksi puustoon ja maaperään. Vankkapuun suhde metsään on jo itsessään vahva. Päätuotteitamme ovat kuormalavat, rullanpäätulpat, kierrätetyt kartonkihylsyt sekä sahatavaran jatkojalosteet, jotka on suunniteltu ja räätälöity jalostavan teollisuuden tarpeisiin. Olemme suoraselkäinen ja reilu kumppani, jonka toiminta lähtee aidosti asiakkaan liiketoiminnan kehittämisestä. Osaavat ammattilaiset, pitkät asiakassuhteet ja paikallinen läsnäolo ovat asioita, joilla ansaitsemme asiakasluottamuksemme. Meillä vastuullisuus ulottuu ympäristöasioiden lisäksi henkilöstön hyvinvointiin, asiakkaan vastuullisuusavainlukujen seurantaan, pitkäjänteiseen kehitystyöhön sekä Lean-toimintamalliin perustuvaan prosessisuunnitteluun. Asiakassuhteemme ja kumppanuutemme rakentuvat 4 eri osatekijän sisällöstä ja niiden yhteissummasta. Osatekijät ovat investoinnin tuotto, vastuullisuus, luotettavuus ja joustavuus. Olemassaolomme perustuu kehittämishankkeisiin, joiden tarkoitus on hakea hallittua kasvua nykyisten ja uusien kumppaneiden liiketoiminnan kehittymisen kautta. Näemme myös ammattitaitoisen ja motivoidun henkilöstön yhtenä merkittävimmistä kilpailuedun lähteistä, josta syystä vahvistamme jatkuvasti työnantajakuvaamme keskeisten ammattiryhmien mielissä. Yhteistyöhankkeiden toteutumisen varmistamiseksi olemme edelleen kehittäneet toimintaprosessejamme vastaamaan kumppaniasiakkaidemme tarpeita. Toimintamallien rikastamisen lisäksi olemme panostaneet brändi-identiteettimme ja markkinointiviestinnän ammattimaiseen kehittämiseen, esimerkiksi asiakaslupauksen lunastamisen ja kampanjatoiminnan systemaattisuuden osalta. Historia tarkoittaa ihmisten ja myös yritysten menneisyyttä, menneiden tapahtumien kuvailemista ja tutkimista. On tärkeää ymmärtää, että kirjoitettu historia ei ilmesty tyhjästä. Historialla on nimittäin aina kirjoittajansa. Suurin osa yritysten menneisyyteen liittyvistä tapahtumista tai onnistumisista johtuu ihmisistä, jotka ovat olleet niitä asioita tekemässä ja kehittämässä. Historian avulla ymmärrämme, miksi maailma on nyt sellainen kuin se on. Ymmärrämme, että ihmisen ja yritysten teoilla on aina syy ja seuraus. Kun vertaamme menneisyyttä ja tätä aikaa, huomaamme, että monet asiat ja ilmiöt toistuvat myös nykypäivänä. Tavoitteenamme on päästä historian kirjoihin. Emme kuitenkaan yksin, sillä historiaa kirjoittavat ihmiset, jotka tekevät yhteistyötä eri yrityksissä. Pitkässä juoksussa heistä tulee historian merkkihenkilöitä. Vankkapuu. Yhteistä historiaa luomassa.